Hey! Meillä on teille pieni kilpailu. We have a little competition for you guys. Suunnitelkaa meille, eli siis von Hertzen Brothersille, paita, t-paita. Design a t-shirt for us. Kesäaikaa, eli deadline tälle hommalle olisi 31. heinäkuuta. And the band will get together then and decide which design is the best. And then we will print it and sell it on our tour. Plus sitten verkossa. Ja palkinnot tulevat olemaan järjettömän... Kyllä spektakulää! Eli ei muuta kuin sitten taiteelliset visiot vaan laukkaamaan. Ja se on terve, terve, moro! Bye!